Vuorossa on hieman tekoälyn etiikan pohdintaa. Aiheena tekoäly ja etiikka koulutuksessa. Mikä on tekoälyä koskevien eettisten periaatteiden päätehtävä koulutuksessa ja mihin arvoihin tämä perustuu? Eettisten periaatteiden tehtävä on tukea ihmiskeskeisyyden ja hyvän oppimisen edellytysten toteutumista, kun tekoälyä käytetään. Etiikka on työkalu, joka ohjaa meitä tunnistamaan, seuraamaan ja arvioimaan tekoälyn soveltamiseen liittyviä arvovalintoja kriittisesti ja avoimesti. Lähtökohtana pitäisi aina olla suomalaisen koulutusjärjestelmän omat arvot, kuten tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja sivistys, joiden pitäisi tukea oppijan kasvua ja moraalista arviointikykyä. Miten nämä periaatteet varmistaa, että pysytään ajan tasalla nopeasti kehittyvässä teknologiassa ja sen tuomissa riskeissä? Tekoälyt sovellukset tosiaan kehittyy nopeasti ja ne yleistyy opetuksessa vaiheittain. Tämän kehityksen keskellä koulutuksessa pitää varmistaa ymmärrys tekoälystä ilmiönä sekä sen vaikutuksista oppimiseen, yhteiskuntaan ja ympäristöön. Koska kehitys on niin nopeata, meidän tulee tunnistaa ja hallita erityisesti ne riskit, jotka seuraavat generatiivisen tekoälyn käytön lisääntymisestä. Tiivistettynä, ihmiskeskeisyys on ydin, sivistys ja tasa-arvo on arvopohja ja meidän pitää hallita erityisesti generatiivisen tekoälyn riskit. Koulutuksesta kun puhutaan, niin etiikka on aina avainasemassa. Miten me voitaisiin tukea eettisten periaatteiden toteutumista koulutusjärjestelmässä? Etiikan tulkintoja koulutustoimialalla tuetaan ennen kaikkea avoimella keskustelukulttuurilla ja osallisuudella. Kun me kannustetaan eettiseen pohdintaan, me lyödään pohjaa hyvinvoivalle työyhteisölle ja kehitetään kestävää tekoälyn lukutaitoa. Kun tehdään tekoälyn käyttöä koskevia linjauksia, meidän pitää hyödyntää näitä eettisiä periaatteita. Kenen kaikkien pitäisi osallistua tähän eettiseen keskusteluun, jotta linjaukset olisi kattavia? Ja mikä on lopulta se tavoite, jota kohti etiikalla pyritään? No siis etiikkahan on pyrkimys kohti hyvää. Siksi on tosi tärkeää, että kaikki pääsee mukaan siihen keskusteluun. Ei riitä, että teknologiatoimijoiden, päättäjien ja akateemisen maailman ihmiset miettii näitä, vaan opettajat, oppilaat, oppijat, vanhemmat, ne pitää saada kans messiin. Ne kaikki valinnat, mitä koulussa arjessa tehdään ja miten tekoäly vaikuttaa pitkällä tähtäimellä, pitää perustua just näihin yhteisiin perusarvoihin. Pääasia on, että oppijat voi luottaa kouluun ja siihen tietoon, mitä ne saa, ja että ne saa itse päättää omista asioistaan ja toimia itsenäisesti. Eli avoin keskustelu kaikkien osapuolten kanssa on keskeistä, jotta me voidaan varmistaa luottamuksen ja oppijan autonomiaa tukevan eettisen ympäristön. Mutta tekoäly on globaali ilmiö. Onko olemassa jotain kansainvälisesti hyväksyttyjä eettisiä periaatteita, joihin linjausten pitäisi perustua? No, tekoälyä koulutusalalla koskee kansainväliset eettiset periaatteet ja ne perustuukin yleisesti hyväksyttyihin arvoihin. Näitä arvoja on esimerkiksi turvallisuus, oikeudenmukaisuus, vastuullisuus, läpinäkyvyys ja ihmiskeskeisyys. Tätä kansainvälistä konsensusta koulutusalalla edistävät tahot kuten UNESCO, EU ja OECD. On tärkeää huomata, että tämä sama konsensus välittyy laajasti muidenkin järjestöjen ja eri valtioiden omissa linjauksissa. Mitä nämä periaatteet käytännössä tarkoittaa eri toimijoille? Onko ne sääntöjä, joita meidän pitää noudattaa? Periaatteessa ne ei ole tarkkoja sääntöjä. Sen sijaan ne tarjoaa suuntaviivoja, joiden avulla eri tahot voi kehittää omia käytäntöjään. Tähän kehitystyöhön osallistuu esimerkiksi hallitukset, koulutuksen järjestäjät ja teknologiayritykset. Tällaiset suuntaviivat auttaa varmistamaan, että soveltaminen tapahtuu yhteisen globaalisti hyväksyttyjen eettisten tavoitteiden mukaisesti. Eli jos taas tiivistetään, niin periaatteet ei ole valmiita sääntöjä, vaan globaaleja suuntaviivoja, jotka perustuu siis yhteisesti sovittuihin arvoihin. Mistä perusajatuksesta eettisten periaatteiden pitäisi lähteä liikkeelle koulutuksen osalta ja miksi riskien ymmärtäminen on niin tärkeää? Eettiset periaatteet lähtee liikkeelle siitä ajatuksesta, että tekoäly voi olla olennainen osa koulutusta ja parantaa sen laatua. Mutta samalla meidän on oltava kriittisiä.
Kaikkein myönteisimmissäkin tekoälysoveltamisessa on aina mukana eettisiä riskejä, jotka pitää tunnistaa. Vain ymmärtämällä ja hallitsemalla nämä riskit me voidaan saavuttaa avoimen, ymmärretyn ja demokraattisen pohjan pedagogiikan kehittämiselle. Pitäisikö meidän käydä tiiviisti läpi kansainvälisten eettisten teemojen tärkeimmät asiat, jotka koulutuksen järjestäjän ja henkilöstön on muistettava, kun ne käyttää näitä tekoälyjärjestelmiä? Käydään ihmeessä. Ensimmäinen periaate on hallinta ja huolehtiminen. Periaatteessa korostetaan monitieteistä näkökulmaa ja kaikkien eettisten näkökohtien huomioon ottamista. Tämä tarkoittaa, että me ei voida vaan ottaa uusia tekoälytyökaluja käyttöön, vaan meidän pitää ymmärtää niiden vaikutukset laajasti, niin pedagogiikkaan, oppilaiden oikeuksiin kuin tasa-arvoon. Kaiken käyttöönoton on perustuttava luotettavuuteen ja avoimuuteen. Opettajina meidän ei tarvitse olla koodareita, mutta meillä on oikeus ja jopa velvollisuus tietää, millä perusteella järjestelmä toimii. No, seuraavaksi läpinäkyvyys ja vastuullisuus. Tämä on suoraa jatkoa äskeiselle. Meidän pitää vaatia, että tekoälyn toiminta on selitettävissä. Miksi se antoi juuri tietyn suosituksen? Datan käsittelyn ja algoritmien toiminnan pitää olla läpinäkyvää, ymmärrettävää ja perusteltavissa. Samalla edellytetään myös tekoälyjärjestelmien suunnitteluun ja käyttöön osallistuvien toimijoiden vastuullisuutta, jossa hyödynnetään datan minimointiperiaatetta. Eli henkilötietoja saa kerätä ja käsitellä vain sen verran, kuin on ehdottoman välttämätöntä ennalta määritellyn tarkoituksen toteuttamiseksi. Ja edelliseen liittyen edellytetään raportointia mahdollisista haittavaikutuksista. Kolmas periaate on kestävyys ja suhteellisuus. Tekoälyn käyttö ei saa olla irrallinen osa koulun toimintaa. Se on tuettava kestävän kehityksen tavoitteita ja oltava suhteessa saavutettaviin hyötyihin. Tärkeintä on, että teknologian käyttö edistää oppilaiden ja koko yhteisön hyvinvointia, eikä lisää kuormitusta tai teknostressiä. Neljäntenä on yksityisyys. Tämän ytimessä on luottamus. Yksityisyyden ydin on henkilön tietojen suojaaminen. Oppilaan on voitava luottaa siihen, että sen henkilökohtaisia tietoja, oppimistuloksia, tehtävän vastauksia, kehityspolkuja käytetään vastuullisesti ja hänen etunsa mukaisesti. Samalla on varmistettava, että jokainen pääsee helposti käsiksi omiin tietoihinsa ja pystyy tarvittaessa korjaamaan niitä. 5. kohta. Turvallisuus ja tietoturva. Kaikki meidän käyttämät tekoälyjärjestelmät pitää suunnitella niin, että ne suojaa oppilaiden ja henkilökunnan dataa tehokkaasti kyberrikoksilta ja tietomurroilta. Tämä ei ole vain tekninen yksityiskohta, vaan se vaatii huolellista toimijuutta jatkuvasti. Implementoinnin eli käyttöönoton osana toteutetaan valvonta- ja arviointimekanismi sekä turvallisuusohjeistus. Käytännössä tämä voisi tarkoittaa esimerkiksi säännölliset tekoälyaamukahvit, koulutukset, keskustelut, riskiepäilystä ilmoittaminen keskitetysti, risut, ruusut, palaute kaikenlaista järjestelmistä ja niin edelleen. Kuudentena periaatteena on osallisuus. Tekoälyn hyödyt ei saa kasautua vain harvoille. Meidän pitää varmistaa, että järjestelmät on saavutettavia, tasapuolisia ja yhdenvertaisia kaikille oppijoille niiden taustoistaan tai oppimiskyvyistään riippumatta. Sama asia pätee myös tekoälypalveluiden päässä. Algoritmien syrjimättömyys ja puolueettomuus on tasa-arvoisen käytön perusta. Lopuksi kaiken kokoava 7. periaate, ihmiskeskeinen tekoäly. Muistetaan, että tekoäly on työkalu. Sen tavoite on täydentää ja parantaa meidän inhimillisiä kykyjä, kuten kognitiivisia, sosiaalisia ja kulttuurisia kykyjä. Ei korvata niitä. Meidän pitää suojella ihmisen autonomiaa ilman riskiä manipuloinnista. Lisäksi on säilytettävä tekoälyn käyttäjien valinnanvapaus ja turvata ihmisen hallinta tekoälypohjaisiin prosesseihin. Opettajalla ja oppilaalla on aina oltava lopullinen hallinta ja päätösvalta yli tekoälyn. Teknologia palvelee meitä, ei myös sitä. Juuri näin. Kun pidetään nämä 7 kohtaa mielessä eri toiminnan tasoilla aina hallinnon strategisista tasoista arjen valintoihin asti, niin me voidaan hyödyntää tekoälyä opetuksessa vastuullisesti ja turvallisesti.
Eettisten ohjeiden kannalta tärkeää on tunnistaa tekoälyyn liittyvät toimijat, joiden vastuita tekoälyyn liittyvässä toiminnassa selitetään ymmärrettävällä tavalla. Esimerkiksi ihmiskeskeisyyden suhteen voitaisiin pohtia tarkemmin, että kenen toiminta, millä tavalla ja missä tilanteessa voisi edistää ihmiskeskeisen tekoälyn toteutumista. Arjen kysymysten tasolle kytkeminen herättää eettisen kehyksen sisältämät kysymykset tunnistettavammiksi eri toimijoiden kannalta. Me ollaan tähän asti puhuttu etiikasta abstraktilta tasolla, mutta kuitenkin eettisten ohjeiden toteutuminen vaatii kaikkien osapuolten yhteistyötä ajatuksen tasolta käytännön toimiin asti. Kuka on vastuussa tekoälyn etiikasta ja miten me voidaan tehdä näistä ohjeista ymmärrettäviä arjessa? Jotta tekoälyä käytettäisiin reilusti kaikkien mukana olevien Euroopan unionin, Suomen, opetushallituksen, koulutuksen järjestäjän, opettajan, oppilaan, palveluntarjoajan ja niin edelleen, on ymmärrettävä oman roolinsa ja vastuunsa. Yleiset säännöt pitää muuttaa käytännön kysymyksiksi, jotka liittyvät tekoälyä käyttävän ihmisen, esimerkiksi opettajan toimintaan ja siihen yksilöön, kehen se tekoälyn käyttö vaikuttaa. Siirrytään vielä generatiiviseen tekoälyyn. Miksi sen eettinen arviointi on erityisen tärkeää ja mikä on sen lopullinen tavoite? No, generatiivisen tekoälyn kohdalla on erityisen kriittisiä teemoja, joiden tiedostaminen tukee eettisen arvioinnin toteutumista. Näiden kriittisten teemojen tarkoitus ei ole estää generatiivisen tekoälyn hyödyntämistä, vaan herättää tietoisuutta ja eettistä keskustelua. Eettisen arvioinnin päämääränä on aina se, että haasteita ja riskejä huomioiva generatiivisen tekoälyn soveltaminen tekee siitä lopulta parempaa. Tämä antaa hyvän pohjan sille, miten meidän pitää lähestyä eettistä arviointia. Seuraavaksi me katsotaan ne 8 keskeistä keskusteluaihetta, jotka UNESCO on tunnistanut koskien juuri generatiivista tekoälyä koulutuksessa ja tutkimuksessa. Aloitetaan 2 isosta yhteiskunnallisesta haasteesta. Ensimmäisenä digitaalisen köyhyyden kysymys, joka johtuu siitä, että generatiivisen tekoälyn luomiseen ja hallintaan on mahdollisuus vain harvoilla yrityksillä ja valtioilla, mikä syventää epätasa-arvoa globaalisti. Toinen säätelykehityksen hitaus, jolla tarkoitetaan ongelmaa, joka syntyy siitä, että teknologia kehittyy tosi nopeasti. Esimerkiksi generatiivisen tekoälyn nykyinen esiinmarssi ja kehitys haastaa lainsäädäntöä, mikä johtaa taas siihen, että lait ja ohjeistukset saattavat laahata perässä. Tekijäoikeustilanne itsessään on oiva esimerkki tästä, kun joudutaan säätämään ja tulkitsemaan lakia samaan aikaan, kun järjestelmä on jo käytössä. Käytännössä opettajilla on epätietoisuutta siitä, kuinka tekijänoikeudella suojattua materiaalia voi hyödyntää tekoälyllä muokattuna. Kolmantena kohtana siirrytään tekijänoikeuksiin. Niiden osalta ongelmana on sisällönkäyttö ilman lupaa. Generatiivisten tekoälymallien koulutusdata saattaa sisältää materiaalia, jota on kerätty ilman tekijänoikeuksien haltijoiden lupaa. Neljäntenä itse mallien sisällä taas on ongelmana se, että ne toimii usein sellaisina mustina laatikkoina, mikä tekee niiden toiminnan ymmärtämisestä vaikeaa ja voi johtaa manipulaatioon. Esimerkiksi, koska ei voida täysin varmuudella tietää, miksi generatiivinen tekoäly tuottaa just tietyn vastauksen, opettajat ja oppijat ei voi täysin arvioida sisällön luotettavuutta tai sen taustalla olevia arvoja tai binoomeja. Verrattuna esimerkiksi perinteiseen kirjalliseen lähdemateriaaliin, materiaalin olemassaololle on olemassa läpinäkyvä syy, perusteet ja pohjatiedot. Toisaalta myös tekoälyyritysten toiminta piilottaa tämän toisen mustan laatikon sisään. Tekoälyä kehittävät yritykset eivät läpinäkyvästi kerro mallien koulutusdatan lähteistä, mikä aiheuttaa mallien eettistä arviointia ja luotettavuuden varmistamista. Yrityksillä perusteena läpinäkyvyydelle on liikesalaisuudet mallin datasta sekä mahdollisista patentoiduista mallin toimintaperiaatteista. 5. kohdassa tekoäly ei ymmärrä mitään, vaan se tekee matemaattista arvailuja koulutusdatan pohjalta. Tämä ymmärryksen puute voi johtaa siihen, että tekoälyn luoma sisältö levittää virheitä ja syrjiviä ennakkoluuloja, mikä puolestaan heikentää tiedon luotettavuutta pitkällä aikavälillä, eli kyseessä on internetin saastuminen. Onneksi tähän on jo herätty ja esimerkiksi syksyllä 2025
Spotify poisti 75 miljoonaa tekoälyllä tehtyä kappaletta palvelustaan. Ja 6 nivoutuu tähän samaan. Meidän pitää muistaa, että generatiivinen tekoälyn etäisyys todelliseen maailmaan on suuri, sillä se ei todellisuudessa ymmärrä ihmistä ja maailmaa, vaan ainoastaan toistaa siinä koulutusdatassa esiintynyttä kieltä jo mainittujen matemaattisten mallien avulla. Esimerkiksi peukalo. Tekoäly ei pysty aina päättelemään peukalo ylös, elleen todellista merkitystä eri tilanteissa. Siltä puuttuu kykyä käsitellä kontekstia. Se ei tiedä, onko kyseessä hyväksynnän merkki, ok tai hieno suoritus, onko se yritys liftata, vai kuten Lähi-idässä syvästi loukkaava ele, joka vastaa keskisormen näyttämistä. No 7 nivoutuu samaan kokonaisuuteen. Sisällön laadun osalta on riski, että diversiteetin sammuttaminen johtaa yksipuolisuuteen, sillä tekoälyn vastaukset perustuu todennäköisyyksiin. Se, mitä sanotaan eniten, näkyy myös tekoälyn vastauksissa useimmiten. Viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, tämä deepfake-ilmiön syveneminen. Syväväärennökset eli deepfakeit mahdollistaa realististen video- ja kuvainmuokkauksien luomisen, mikä voi johtaa disinformaation leviämiseen ja yksityisyyden loukkaamiseen. Tekoälyn avulla olisi todella helppo panna Heikki puhumaan jotain sellaista, mitä hän ei ikinä muuten sanoisi, ja näiden tunnistaminen muuttuu koko ajan aina vaan mahdottomammaksi. Nämä kaikki haasteet meidän tulee tuntea ja ymmärtää, jotta me voidaan ennaltaehkäistä niitä mahdollisimman tehokkaasti.